Moikka kaikki! Nyt mä teen tällaisen videon, missä mä soitan mun parhaalle kaverilleni Inkalle. Ja mä sanon sille, että mä soitan sille ja mä sanon sille, että mä oon raskaana. Ja sori tää laatu sitten. Ja älkää sitten ottako tätä tosissanne. Ja mä en oikeesti oo raskaana. Että tää on vaan pila, koska tää tyyppikin on pilatyyppi nimeltänsä. Ja nyt mä aloitan soittamaan. Moi. Mulla on sulle kerrottavaa. Mun pitää kertoa sulle yksi juttu. Mun pitää kertoa sulle yksi juttu. Eli ethän kerro tästä kellekään. Inka. Älä kerro tästä kellekään. Okei? Okay? Eli mä oon raskaana. Mä oon raskaana. Eikö sä usko? Inka. Mä oon raskaana. Inka. Mä oon raskaana. Sä et ota tätä tosissaan. Mä oon oikeesti raskaana. Olen. Sä tiedät, että sä et oo. No mistä sä sen tiedät, kun mä olen? Oikeesti, Inka. Mä oon Inka raskaana. Okei, mä en oo. Kiitos tästä puhelusta, koska sä pääsit YouTubeen. Kiitos tästä puhelusta, kun sä pääsit YouTubeen tässä nyt. Sano kaikki. Niin, mutta mä kuvasin tän koko puhelun, niin sä pääsit YouTubeen. Sano kaikille katsojille heippa. Inka. Ota sinne se, niin saa laittaa roskia. Inka, sä pääsit oikeesti YouTubeen. Joten... Inka! Sano kaikille katsojille heippa. Moikka. Heippa.